Sitten lähtee erinomainen avaus. Se tulee upeasti! Temmo vaihtelu. Beija pudottaa Uchiyamalle. Uchiyama saako jalan vapaaksi? Saa ja lauko pallon maaliin! Ako niin, ei pääse yhtään mihinkään. Bjornbäck haastaa, Oikun puolustaa hienosti, siinä on Uchiyamaton tilanteen ja vieläkin ajetta. Numero 19 pelaava japanilainen, siinä nyt Bjornbäck on käytettävissä. Bjornbäck, mutta katko ja sitten mennään kova. Uchiyama, nyt oli se PK35 aika hyvän näköinen vastahyökkäys tulossa. Linjan taakse, mä toivon, kyllähän Franklin Okko täysin eri mieltä tuosta tilanteesta oli. Bjornbäck ei pääse siinä sitten oikealta laidalta seuraavaa hyökkäystä nopeaa. Nyt sitten pääsee puolittainen. Ippo-puolustusta haavoittamaan. Uchiyama hyvin on tässä. Pallo yletyy sinne. Tuoreilla jaloilla juoksua tekee. Sen jälkeen kova taklaus. Mohamed haastaa. Umervella Mohamed. Mohamed auki. Siihen syöttö tuleekin. Ehkä pikkaisen jää taakse ja siitä ei pääse Umerbala Mohamed kunnolla rynnistämään. Käyttää sitten niitä aivan sätanolla tämän kaksintaistelun. Sen jälkeen aikailee. Vahva futiskattaus siis tänäänkin ruudulla. Banza Uchiyama tämänkertaisen 1-1 vielä japanilainen nimensä. Uchiyamalta hyvä siirto sillä. Yrittää vielä Heinonen. Pääseekö siniset laukomaan? Heinosen laukaus hienosti pelastaa siellä. Onnistuu päällä jatkamaan laitaan. Oksanen. Uchiyama siinä hyvin. Linjojen läpi ja sitten Armaa painaa sinne boksiin saakka, mutta kaatuu vähän ja turhan helppo. Internationaaleen Milanoon. Ja myös Teri Ekbe myytiin sitten Elfsborgiin. Jeremia Streng, Askoli hieman flunssainen ollut ja ihan 100% tikissä, mutta nämä kauden avausottelut vastustajia taistelussa sarjapaikasta, joten SJK Akatella ihan mielettömät. Tämän kaksikon ajatukset vähän ristiin ja siihen pääsee Lokake väliin. Palloa vaan hänen syöttöstä tulee Lokaken päähän. Uchiyama ottaa Fode Manneihin vauhtia. Mennä, mutta pitkä avaus tällä kertaa, mutta pallohallinta ehdottomasti haluaa panostaa Jäpsi. Sila nousee boksiin. Terve laukaus lähtee. Tällä hetkellä ollaan kiinni tasatilanteessa, mutta vielähän tässä on reilusti aikaa. Oikeastaan ne kaksi nimeä, jotka ja maalivahti Mikel Rodriguez. Tai 6. ottelussa onnistui. Uchiyama oikealla laidalla hyvä syöttö keskustaa Markka. Uchiyama hyvin suojaa. Ja sitten pystysyöttö. Ja näin päästuu kuitenkin jo ratkaisulla hetkellä. Garrettin kroppaa tuo pallo tulee Tikin ja Rantasen puolen vaihto. Se on loistavaa. Näin pääsee PK nopeasti etenemään aivan tuonne TPS:n puolustusalueelle saakka. Uchiyama keskitys taka-alueelle siinä. Uchiyama saa pidettyä pallon väössä ja vahva japanilainen lähtee porhaltaamaan PK vasenta laitaa eteenpäin. Hakee keskityspaikkaa. Ihan hyvän näköinen pallo. Mutta Rantanen ehtii tähän palloon ensimmäisenä. Uchiyama hyvä keskitys Markasta kohti ja kääntää vielä oikealle puolelle. Uchiyama lähtee laukomaan. Hyvän näköinen laukaus. Risti pallo. Uchiyama pääsee tähän syöttöön ensimmäisenä kiinni. Hyvä ohituskin tulee japanilaispakilta. Nyt on vierainen paikka iskiä. Takaviistoon tulee tämä syöttö, mutta Uchiyama. Uudestaan Uchiyama nyt kyllä osuu jalka aika. Peli vielä pelastaa PK. Varsinkin muistetaan tuosta edestä huippuottelusta KPV:n tuota kamppailua. Täällä siis 0-0. Eli 3 minuuttia vähintään pelataan.